Start the transmission. Who are you? This is Norkkakästi. Norkkakäst. Ja tervetuloa Norkkakästin pariin. Tässä ohjelmassa jälleen kolme dorkaa höpöttämässä nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta, jotka toivottavasti myös kiinnostavat teitä. Jaha, täällä taas tämä meidän kolmikko ja meillä on täällä tämä mies. Varmiten saat tämän miehen kiinnostuvan elokuvastasi, jos soundtrack edes vähän muistuttaa Polun tulevaisuuteen elokuvaa. Joona. Moi. Ja tämän miehen saat tyytyväiseksi, jos saat ruutuun DeLoreanin. Pekka. Moi. Ja minä mies on tyytyväinen, kun supersankareiden ehdoton ykkönen. Osoittakaa, että olen väärässä, jos pystytte. Lepakkomies lepahtaa valkokankaalle. Anton. Lepahtaa. Onko se sana? Joo. Se oli hyvä sana. Se oli hyvä. Sopii hyvin tuohon. Tervetuloa Norkkakästin toiselle tuotantokaudelle. Tämä jakso starttaa sillä. Ensimmäinen jakso, toinen tuotantokausi. Kiitos. Osaan Pekka. Puhua. Kiitos. Kiitos. Mutta joo, toinen tuotantokausi. Tämä on nyt sitten, onko nyt tähän heti alkuun semmoista, että isompi, mitä parempi, isoa tähän nyt, kovempi. Millä tämä lähtee? Enemmän Pekka-peukaloita kuin koskaan ennen. Saattaa tulla lisää Pekka-peukaloita. Pekka entistä isompana. Hei, Pekka-peukalot ensimmäiselle tuotantokaudelle. Norkkakästi. No, annetaan sille yksi iso. Entäs, onko nyt sitten... No siis... okei, puolitoista. No, niin. Tulihan se sieltä. Mä jo vähän pelästyin. Yksi ja puoli aina. Niin, puolitoista. Okei, okay. Mitkä sulla on odotukset tähän seuraavaan? Että ainahan kaikki yritykset, kun ne yrittää saada niin aina parantaa tulostaan, niin mikä sitten nyt olisi tämän ennuste? Niin, ennuste just. Tälle seuraavalle tuotantokaudelle. No, mulla on kotiasiat hyvässä kunnossa ja... Ei vaan siis. Pekka Peukalot. No, Pekka Peukalot ensin, että toivottavasti tulee kaksi kokonaista Pekka Peukalot. En pitää petrata sitten aika paljon, että päästään tähän suureen kahden Pekka Peukalon kastiin. Kyllä. Kyllä. Mutta. Suunta ylöspäin. Se on niin, suunta on aina ylöspäin. Tästä on aina, tai siis mistä tahansa on aina suunta ylöspäin. Niin, paitsi sitten niin. Kun jos me ollaan siinä kahdessa Pekka Peukalossa, niin sitten vaan pitää yrittää pysyä sitten siinä, koska edet sä ala saamaan lisää peukaloita. Joo. Joo, ei kun niin. Kasvattaa on yhtäkkiä tuohon joku kuudennen sormen. Niin... Mutaatio. No. Liika sormi. Asiaan, sinun Juhantalo. Mitäs kuuluu Anton? Antonille kuuluu ihan hyvää. Tuossa kerroinkin teille jo, että me saatiin Nintendo 64 meidän asuntoomme. Mahtavaa. Moona oli löytänyt parisen vuotta sitten kirpparilta Nintendo 64 ja pari peliä siihen. Niin silloin ei jostain syystä saatu sitä toimimaan. Ja nyt sitten ihan kokeiltiin sitä sen takia, kun tuossa nyt vähän katsotaan noita tavaroita, mistä voitaisiin ehkä luopua ja näin, niin tuli kokeiltua sitä. Niin nyt saatiin se toimimaan, niin kuuluu ihan, ääni kuului ja kuva näkyi, niin ihan hyvä homma. No niin, mitä sä ootte pelaillut sillä? Ootteko vielä pelaillut? Joo, kyllä me niitä kahta peliä kokeiltiin, mitä siihen nyt oli, löytyi siitä mukana siinä laatikossa, niin Pokemon Stadium. Ikinä en ollut sitä pelannut ja näin, niin se oli ihan jännä kokemus, semmoinen vuoropohjainen Pokemon-mätkintäpeli. No. Ja sitten semmoinen formulapeli ja no joo, se nyt ei ollut kauhean hyvä mun mielestäni, että se oli sille niin jotenkin semmoinen näitä tämmöisiä, no sen ajan 90-luvun lopun varmaan tommosia autopelejä niin, ja yritetty se jotain 3D-tä siinä tehdä, niin se on vähän semmoista suttusta. Joo. Suttusta, niin joo. Mä muistan, mä joskus äiti osti mulle formulapelin PC:lle, varmaan 99 vuonna tai jotain. Sitten se ei oikein toiminut, niin kuin huonoimmillakin grafiikalla se pätki aika paljon se peli, että kyllä mä sitä silti pelasin, mutta... Kauhean vauhdin tuntua silti, menee niin kuin 2 freimiä sekunnissa. Äänikin meni vielä silleen pätki oikein, mutta oli se hauskaa. Mm. Joo, ei kyllähän noita, siis silloin pienempänä ei niin paljon haitannut just se tommoset... frame-ongelmat. Ei haitannut. Että kunhan vaan oli hauskaa. Niin just sekin, että pelasi kaikkia demoja tosi monta kertaa vaan ja samaa kenttää ja tämmöistä. Että se oli siitä sekavaa aikaa. Huoletonta aikaa. Niin, miten sitä jaksokin silleen? Oli niin vähän tyytyväinen. Nykyään niin. Niin pitää olla niin sitten niin semmoista. Kaikki heti mulle tässä nyt. Niin. Just näin. Mm. Että kyllä, silloin oltiin, kun ei ollut, tai ainakaan ei
siis niin kuin itsellä ollut sillain, niin oli niin sillain, niin kuin sanoit, vähän tyytyväinen hyvinkin. Ja näin. Näin. Mutta joo, muutenkin ihan hyvää. Tuossa meni Wrestlemaniakkiin ja se oli ihan hauska viikonloppu. Jälleen kerran Wrestlemania petti niin kuin useasti niin kuin käykin, kun se hypetetään niin paljon, mutta ei, kyllä se oli ihan silti mukava katsoa ja näin. Ja auto on käynyt lääkärillä ja nyt sitten seuraavalla viikolla pelittääkö auto? Pelittääkö auto? Joo, käydään, mä käyn nyt seuraavalla viikolla katsastuksessa, että no niin. Kuulen sitä seuraavalla kerralla, mitä sinulle on käynyt. No niin. Mutta mitäs Joona? Joskus sä saat uuden auton vielä, niin sitten ollaan. Ei, tämä on hieno auto, Joona, joo. Mitä sinulle kuuluu? Eipä mitään, tuossa mä vähän koitin miettiä, että mitäs mulle kuuluu. Ei mitään. Ei mitään kuulu. Ei mitään, tuossa nyt vappua odotellessa, kohta nyt vappuja. Ja vappuradiota on kuunnellut autossa ja... Mitä sieltä on kuulunut? Sieltä kuuluu jotain epämääräisiä teekkareiden jorinoita. Se on hyvä kanava. Ja me ei olla kukaan insinööriä tai mitään, niin silti hauska kuunnella sitä. Ja vappuukästi. Hyvää vappua, joo. Pekka, mitä sulle kuuluu? No ei mulle mitään ihmeellistä. Röissä, töissä on oltu. Sulla on nenässä vähän paskaa. Kiitos. Olkaa hyvä. Senkin, radiokasvu. Radio. Niin, vappu tulee ja olen menossa mökillekin tästä vappua viettää. Tai mitä se nyt sitten siellä vähän? Paskahuus järkenteleen taas. Ei. Se on jo valmis kyllä. Se on valmis. Laituria. Niin, ja sekin on kyllä valmis. Aivan, laiturikin oli silloin mitäs joku vuosi. Niin. Mitäs sä nyt teet sitten? Toinen paskahuus ja toinen laituri. Niin no. En tiedä, pitäisi kyllä jotain puuliiteriä varmaan rakentaa. Niin. Sieltä se tuli. Jotain. Niin. Jotain reiktiä. Nyt saadaan koko kesän seurata tässä sitten. Niin. Jos jaksaa. Mekan puuliiteriprojektia. Niin. Joten pysykää mukana. No. Koska se te sen mökin teette sinne? Kolmas mökki siihen, joo. Kolmas? Niin siellä on... Siellä toinen. No, meillä on kaksi mökkiä siinä meidän tontilla siinä, että on... semmoinen saunamökki ja sitten on hirsimökki. Että. Joo. Se on vähän rannassa sitten se sauna ja tälleen. Joo, kun meillä on niin kuin järvi tietenkin laituri. Sitten on hirsimökki siinä vähän matkan tai siinä rannasta vähän poispäin siitä. Joo. Mm-hmm. Että mökittään tästä. Tai vappua viettään mökille. Niin. Mitä sitä nyt töiltä sitten kerkee? No ei mulla nyt onneksi viikonloppuisin töitä, että vielä on kukaan. Vielä? Niin. Jaa. Ei ainakaan vaan sanonut, että tuu viikonloppuksi töihin. Että. Aivan. Mutta käytiin tässä nyt, ihan kun kerettiin tässä nyt pari viikkoa sitten, käytiin katsomassa tämän elokuva. Ready Player One. Joo. Plevnassa käytiin vahtaamassa, että siellä Spielberg-leffa, että Pekka Peukalo tästä tälle elokuvalle Ready Player One. Niin, no tämä oli, kun silloin kun me oltiin siellä, niin piti antaa jotain tähtiä, niin mun oli sitten pakko antaa niin kuin hyvä, kun te annoitte aika huonot arvonsa tai tähdet, niin mä annoin sitten 4 ja 5. Mites se on Pekka Peukaloissa? No kai se on lähes... 1,5. Niin 1,5, kun se ei ihan ole täydet 2 peukaloa. Aivan. Että mun oli annettava sitten positiivisen tai positiiviseen päin. No, mutta tykkäsitkö sä oikeasti? No joo, kyllä se ihan oikein kunnon action-pätkä oli kyllä. Että, viihdyit siinä sen pari tuntia, taidu päällekin. Joo, siinä oli mun mielestä ihan just sillä on sopivasti semmoista toimintaa ja juoni oli ihan... ok ja näin, että. Mä odotin vähän enemmän. Niin. Vähän tuolle pettymys. Mitä sanot on? Joo, sama homma. Pettynyt sillain, että no. Se oli, voi Steveniä. Niin. Ehkä niin. Se selviää jotenkin niin. Tästä. No se on hyvä, että yksi on positiivinen. Joo, se on hyvä. Tässä saadaan niin. ehkä keskustelua mahdollisesti tästä aiheesta, mutta niin. Kyllä mä siis olin siinä käsityksessäkin, että on paljon niin kuin sitä, kun tässä ollaan semmoisessa, tämä on semmoinen, sanotaan nyt vaikka tämmöinen niin kuin satu, joka sijoittuu semmoiseen virtuaalimaailmaan tai tälleen, että
Joo, se oli hieno sitten, kun oltiin siellä virtuaalimaailmassa, siellä pelimaailmassa ja tälleen siellä sitten oli kaiken näköistä justiin. Se oli DeLoreania ja oli lepakkomiestä joo. siellä ja sitten oli, King Kongia ja niin. dinosauruksia. Joo, kai se on kuin Soul Spielbergin, kai se oli vähän jo ajatellut, tai en tiedä, vähän puolipakosta ottanut sen DeLoreanin siihen, kuuluu vähän niin kuin Spielbergin tavaramme, tai jokin, en mä tiedä. Mutta siinä ei ollut niin kuin Spielbergin leffoja oikein referoitu hirveästi, että se oli vähän tämmöinen niin kuin ratkaisukin, että se ei viitti laittaa omia leffojaan siihen hirveästi. Niin, olisi se toisaalta ollut vähän niin kuin, nythän kattokaa ne paljon, mitä elokuvia mä oon tehnyt. Niin, niin olisi ollut joo. Mutta DeLorean X toi paluu tulevaisuuteen siinä jonkunnäköisenä tuottajana Spielbergki joo, ollut. Oli kyllä, joo. Niin se oli tuottajana, se oli Zemeckis. Zemeckis oli se, joo. Ja se oli se joku Zemeckiksen kuutio, mikä se oli se joku ase siellä virtuaalimaailmassa, tai mikä hemmetti se oli. Joku semmoinen. Joku Rubikin kuutio, Zemeckis kuutio oli semmoinen. Niin oli. Mä enpä se tai huomannut tätä, mutta joo, kyllä. Tuommoisia referenssejä tosi paljon ja meni varmaan ohikin osa sitten, ettei joo. tajunnut, että siinä näytetään iso niin kuin laaja kuva ja siellä on miljonääri hahmo, niin siellä löytyy varmasti joo, kaikki niin silleen olisi tunnistanut sieltä suurimman osan tai näin. Että niin oli, siinä oli joo Master Chiefistä ja muitakin pelihahmoja ja kaikenlaista. Turtlesit ja joo. niin edespäin. Kyllä. Mutta joo, siis se on tosiaan se virtuaalimaailma, niin se oli tosi jännä ja hieno ja oli todella justiinsa viihdyttävä, niin kuin Pekka sanoi just, että se oli joo. kyllä tosi semmoista. Joo, kyllä mä ainakin tykkäsin kyllä. Että kyllä, kyllä. Mutta se oli CGI-ta täysin se virtuaalimaailma, että se ei ollut niin kuin oikeasti. No ei, se varmasti niin kuin oli näytelty noi siniset asut päällä. Niin. Mutta niin. Tässä se toimi silleen yllättävän hyvin, koska se oli virtuaalimaailma, se oli niin kuin peli, niin se, siinä oli tarkoituskin, että se joo. oli sitten CGI-ta. Niin, että se näytti eroaa ihan täysin sitten siitä oikeasta maailmasta ja näin niin. sitten. CGI tarkoittaa siis computer generated image. Image, illustrations, niin. imagines. Imagination. Imagination, niin. Eli no niin, tietokoneella tehtyä kuvaa. Taika. Taikoja tehdään tietokoneella. Magic. Joo. Niin. Joo, okei, selvä. No, sano yksi hyvä asia tästä elokuvasta. No siis mun... Oliko mitään plussia? Siinä oli tämä yksi hahmo, sen toinen niistä tämän virtuaalimaailman tekijöistä, siinä se hahmo, tämä Halliday vai mikä tämä oli nimeltään. Mun oli tämän veijarin nimikin heittää. Mark Rylance, Rylance, niin mun mielestä se oli tosi hyvä siinä. Se pitkä tukka, silmälasipäinen joo. kaveri, niin se oli mun mielestä tosi niin kuin uskottava ja niin kuin siitä niin kuin se oli mun mielestä tosi hyvä hahmo, että sitten just sitten se, että se on semmoinen niin ulkopuolella tästä maailmasta ja sitten niin usko, että se olisi voinut tehdä tämmöisen maailman sitten, että me lähinnä niin, se oli se, joo, se Halliday, se oli se niin sen luoja tai sen kehittäjä siinä. Joka kuoli sitten siinä leffan alussa ja tälleen, ja sitten sen lähtee se elokuva tavallaan eteenpäin, kun se tekee näille sinne virtuaalimaailmaan tämmöiset kolme semmoista palkintoa, mikä pitää hakea sieltä, ja sitten ne, jotka ehtii sen löytää ekana, niin saa sen koko virtuaalimaailman hallintaansa. Et niin tämmöinen perus satuhommeli, että niin kun, jos kuka prinssi pääsee tänne tämän prinsessa Ruususen tykö, niin hän saa puolivaltakuntaa ja tälleen, niin perus tämmöinen hommeli. Siis semmoiseen pohjautuva tai sulle tämä näyttelijä, tämä Mark Rylance, oli varmaan tuttu Dunkirkistä. Sähän oot sen nähnyt. Oon nähnyt joo, mutta en tunnistanut sillain, osannut sieltä bongata sitä. Että mulle se oli tuttu Bridge of Spies. Oon mä senkin kyllä nähnyt, mutta se oli siinä se vakoja, eikö se ollut? Se jotain siinä, se oli Tom joo, Hanks menee pelastaa tai jotain. Kyllä joo, se oli semmoinen vähän raukka siinäkin. Juu. Se oli vähän niin kuin samanlainen tässä, se oli myös Spielbergin leffa tämä. Juu, tämä, olen nähnyt. Oliko se Vakoojien silta sitten juu. suomeksi? Joo. Kyllä vaan. Niin, siinäkin se oli vähän semmoinen raukka. Se oli vähän niin kuin samanlainen, Spielberg ajatteli, että samanlaisena, samantyydisenä hahmona oli tässä Ready Player Oneissa. Hyvin kästetty. Joo, kyllä. Kyllä tykkäsin. Simon Peckikin oli ihan hyvä. Kukas hän nyt oli? Se oli se, tämä se sen kaveri.
Aa, joo, joo. Niin tää sen, no siinä se kaveri. Se kaveri. Kehittäjä, mies, kaveri, tyyppi. Niin. Se ei ollut siinä mun mielestä hirveästi siinä elokuvassa kyllä paljon. No ei se niin kauheasti se ollut, mutta se, mähän tykkään siitä, siitä niin kuin näyttelijänä, se on positiivinen. Varsinkin komediossahan se on hyvä. Joo, no, kyllähän se, no niin. Ja juu, tässä oli myös tämä pahiksena, tämä mikähän miehen nimi nyt oli, mutta se oli myös tässä Rogue Oneissa Star Wars-leffassa, niin tota, se oli myös hyvä tämmöinen business-mulkku, pomo, äijä, niin se oli siinä kanssa tosi, tosi hyvä. Ben Mendelsohn. Se oli aika hyvä, joo. Se vähän niin kuin parani loppua kohti mun mielestä, että se oli vähän tuntemattomampi mulle oli se. Sen naama mulle, mutta tota, ihan hyvä. Ihan hyvä. Sitten taas niin kuin ne päästarat. Niin nämä nuoret näyttelijät. Nuoret siinä näyttelijät, ne oli kyllä taas vähän niin kuin, että mutta jotenkin ne, jotenkin niihin ei pystynyt samaistumaan niin hyvin muutenkaan. Ja no kun oli niin paljon sitten siellä pelimaailmassa. Joo, okei. Kyllä mä nyt siis halusin, että ne päihittää pahan siinä ja näin, niin, että kyllä nyt sinänsä, ettei se nyt ollut ihan, että ihan sama, mitä noille sattuu. No joo, ei näin, ihan silleen, mutta joo. En mä tiedä. Olihan se, ne oli aika raakileet ne hahmot sitten kuitenkin, ettei niissä sitten just ollut, jos et säkään niinku päässyt oikein samaistumaan niihin, niin sitten eihän siinä sitten hirveästi päästy niihin hahmoihin käsiksi sitten sillain. Sitten mun mielestä heti alusta tämä elokuva lankesi ansaan, mikä moni uusi elokuva mun mielestä sortuu, niin on se, että seliteltiin hirveästi. Siinä oli hirveästi selittely alussa, että tämä päähahmo Poichu tota, selitti siinä vaan niin kuin voiceoverina, että mitä tässä nyt tapahtuu, mikä tämä on tämä maailma, missä ollaan, Oasis ja kaikki nämä. Oasis on bändi. Yeah. Onhan siis se hyvä, että sitten kaikko yleisö on sitten mukana. Mut on se, mutta mun mielestä niin kun se on niin jotenkin tylsää nykyään, kun pitää kertoa kaikki niin viimeisen päälle. Just mä oon puhunut ennenkin siitä semmoisesta elokuvan taijasta ja semmoisesta, kun vanhoissa elokuvissa niin kuin ysäri, kasari, leffoissa ja vanhemmissa niin kuin annetaan anteeksi enemmän asioita. Että onko nykyajan yleisö semmoinen, elokuva yleisö semmoinen, että kaikki pitää olla niin realistista ja kaikki pitää kertoa niin viimeisen päälle. Niin, mä en. Juuri vaan onko yleisö niin tyhmää? No se on. On. No ei, no. On ne tyhmiä. No on ne, no niin. Ja sitten just se, että kaikki pitää niinku selittää silleen, niin, että jotenkin ihmiset on heti silleen, että no miksi nyt tolleen meni toi tai joo toi tolleen. Pitkä tarkkaan, sit, niin. Kun, niin, että kaikki pitää jotenkin hirveän realismin kautta aina mennä nykyään elokuvissa. Tykkäisikö sä semmoisesta, kun olisi Tähti taivas ja siinä tuli semmoista keltaista tekstiä hitaasti silleen alas, niin olisiko se hyvä aloitus? Joo, siinä on hyvin selitetty. Okei. Mutta esimerkiksi sekin Star Warsissa, että vaikka sitä ei olisi, sä skippaisit sen, niin sä hyvin pysyt siinä mukana. Ja se alkaa aika suoraan toiminnalla. Sitten sä seuraat sitä, että okei, toi menee tonne. Ja se on niin kuin, sä saat semmoista oivalluksen tunteita, itsekin semmoisia aha-elämyksiä, että ai noin se toimii. Sitten sit tulee semmoinen, joo, mutta jos se niin alussa kerrotaan kaikki se läpi, niin sitten sä vaan, niin kuin, okei, sitten sä tiedät kaiken, mutta sitten sä niin kuin rupeat seuraamaan, että mitäs noin tuo tekee. Niin siinä jotenkin mulla tulee helposti semmoinen tylsyys siinä sitten, että no, tää on, joo, selvä. Ja se on kauhean, varsinkin tässä Ready Player Oneissa se alku, niin se on kauhean semmoista, että mennään just, se menee niin kuin, täällä on tämä joo paikka, muuten täällä on tämä ja tämä, menee tälleen, sitten on silleen, okei, nyt rauhoitutaan nyt hetkeksi. Niin, että hirveä informaatiotulva tulee niin kuin, ooo, nyt täytyisi niin kuin kaikki sisäistää heti. Että ollaanko nyt vaan sitten vanhoja ja tyhmiä sitten sinälleen, että me vaan ei pystytä ottaa vastaan sitten sitä kaikkea informaatiota tälleen. Mutta just se toi, kun sä sanoit, että vanhoissa elokuvissa toi ei mennä siihen, että selitetään kauheasti. Että siinä just saattaa tulla sitten se alkutekstit siihen, niin, ja ne kestää sen alle minuutin siinä. Tota, mutta en mä pienen osannut lukea. Kyllä mä katsoin Star Warsit ihan silleen tota, ja nautit niistä. Niin, et eikä ei silleen, no, pienenästä nyt justiinsa, kun puhuttiin tässä, niin sitä vähän antaa anteeksi paljon asioita ja näin, mutta mutta siitä tulee jotenkin semmoinenkin tulee, että se pitää olla alussa totta kai siistiä. Kaikki pitää näyttää hienolta, että sä haluat niin kuin saada lisää tietoa. Niin silloin, kun se on jotenkin hienoa ja siistiä heti alusta asti, niin sitten tulee semmoinen, että sä niin kuin haluat katsoa, mitä tapahtuu. Että sitten jos se niin kuin täytetään tuommoisella NS-faktalla heti alusta, niin sitten se on tylsää ja sitten se mielenkiinto menee niin kuin niin alaspäin. Mulla on kanssa sillä, että jos se, jos siinä selitetään alussa sen niin kuin kaikki, että
juttu sillä. Ja sitten jossain välissä se unohtaa, että niin, mitä se niin sanokaan siinä alussa, että mitenkäs tämä nyt pitäisi mennä tämä elokuva, niin kuin, että se mulla menee sitten ohitte. Se on just sillä, niin kuin Joona sanoi, että se hyvä, että ei sanota tai kerrota mitään, että se vaan menee se elokuva sillä jäänyt. Sitten on siinä heti kiinni, että no niin, mitäs tässä tulee tapahtumaan. Että kyllä. Se on. Hypätään mukaan siihen maailmaan. Niin, sitten ollaan heti siinä sen päähahmon tai hahmojen juttujen kelkassa. Yksinkertaisuus on aina kaunista, niin se on. Mutta kun niin se elokuva on, voi olla, siinä voi olla monipuolista ja paljon tapahtua kaikkeen, mutta se on hyvä, jos alkaa yksinkertaisesti, niin se on aina mun mielestä hyvä asia. Ei siinä tarvi, tai hyvässä elokuvassa ei välttämättä tarvi olla niin pikkutarkkaan tai yksi se niin ei selitetty sillä ja no, en tiedä. Mm. Mutta, niin. Mutta niin. Joona kysyi multa, niin mitäs Joona, mistä sä tykkäsit, että mistä sä tykkäsitkään Monodin? Siis tämä yksi näyttelijä niin ja tämä hahmo. Niin joo. Siitä niin sä tykkäsit, joo. Entä sinä? Mikä sinua, mistä sä voit sanoa, että se oli hyvä juttu siinä? Tai no, mulla näin tuli heti sen leffan jälkeen, mä sanoin teillekin siitä, niin musiikki oli hyvää. Mm. Koska Alan Silvestri, yhtä kuin Paluu tulevaisuuteen säveltäjä, niin se, tässä oli niitä Paluu tulevaisuuteen elementtejä myös, joo, sen DeLoreanin lisäksi oli siinä musiikissa. Ja siitä huomasi, että siinä oli vähän siellä täällä semmoisia pieniä Paluu tulevaisuuteen. No se on ehkä sen, silloin vähän muissakin leffoissa, no sitä sen tavaramerkkiä, sen Silvestrin. Mutta esimerkiksi oli just tämä aika pieni spoili tulee nyt, melkein haittakoon. Tässä voi tulla vähän spoilia muutenkin. Joo, ei se haittaa. Niin aina. Niin käytti semmoista itemiä tai esinettä, millä pystyi siirtämään aikaa. Paljon se olikaan joku minuutin vain, paljon se nyt meni niin taaksepäin. Taaksepäin aikaa. Mm. Niin silloin siinä kuului musiikissa semmoinen Paluu tulevaisuus. Niin sitten mä olin ihan jees. Kyllä. Ja sitten muutenkin oli jotakin semmoisia samoja, saman kuulosta kuin Paluu tulevaisuuteen. Niin se oli hieno. Ja toikin on hyvä silleen, että sä tykkäsit tommosesta, no sanotaan nyt vaikka minuutin kohtauksesta, tai niin, ei, miten paljon se dililin tuossa oli 5 sekuntia, tai niin, pari sekuntia. No sitten silleen, että muutenkin niin tuli siinä musiikissa just jotain just, joo, niin, just näitä. Ja ylipäätään, että se musiikki oli semmoista, vähän semmoisen kasarileffan. Rockia. Rockia oli, joo, ja sitten joo, sit niinku se Silvestrin soundtrack oli semmoista, mitä ehkä nykyään elokuvissa niin paljon tuu. Että semmoisessa jossain, niin kun ajattelisi jotain uutta Batmania, niin ei siinä niinku ole semmoista niin orkesterimusiikkia, että se on sitten semmoista Hans Zimmer. Niin, Hans Zimmer, niin se on vähän siis loistava säveltäjä hänkin, mutta siis ne on semmoisia jotenkin vähän käytetään jotain perkussioita ja niin kuin tämmöistä, mikä tämä Inception, niin se on niin se on tämmöistä vähän semmoista ambienssia ja luodaan sitä tunnelmaa semmoisilla. Ja tässä oikeasti niin kuin tyyliin torvet soi ja semmoista seikkailuelokuvan. No tämähän on vähän niin kuin seikkailuelokuva niin kiinni. Siis juu, kyllä, nimenomaan. Niin semmoista niin kuin vanhan seikkailuelokuvan tuntuu. Vähän on niin kuin Indiana Jonesin soundtrack, jossa on taustalla. Siis kun on niin kuin tämmöinen normaali sinfoniaorkesteri. Niin, ja se oikeasti niin kuin kuulosti siltä, että se ei ole semmoinen ihme muokattu. Niin, niin ollaan dubsteppiorkesteri, niin paska siellä. Että kova jätkä se Silvestri. Mitäs muita elokuvia se on säveltänyt? Se on paljonkin, mutta tuliko ne mieleen sitten noiden Back to the Futureiden lisäksi? No kuulepa Anttonen, sehän on säveltänyt muun muassa, no Paluu tulevaisuuteen joo, Forrest Gump, Cast Away, Saiturin jouluun, Aipopirin paljon, eli Spielbergin ja Zemeckisin varmasti hyvä frendi. Joo, luottokaveri. Niin, se on niiden säveltäjä, poetsuja. Niin. Spielberg on se pääjehu tai kyllä ohjaaja, tuottaja, että se Mikki on kans siinä vähän. Jee, jee. Kyllä. Vähän niin kuin mekin, ei kun. Niin. Roger Rabbit ja Stuart Little ja mitä näin haluaa, Showtime. Näitähän tulee. Tämän. Siellä on paljon. Night at the Museum. Long Kiss, Good Night. Hei. Harlinin leffa. Juu. Siihenkin se on tehnyt. Jumalauta. Gina Davis ja Jamal Jack. Super Mario Bros. 93. Se on tehnyt siihenkin. Se on, mutta pitäisi katsoa. Mä en ole nähnyt sitä kokonaan koskaan. Mutta tuolla Ready Player Oneilla oli IMDb:ssä, niin sillä oli yli 7 se arvosana.
Joo, mitähän sieltä yleensä on annettu sitten? 7.8/10, aika paljon. Nohan se nyt sillä lailla, mutta toisaalta siinä on niin paljon sitä semmoista, että onko se nyt sitten fanservice, en mä tiedä niin. Nyt, mutta siis semmoista, että tuolla on noi tyypit nyt ja toi on hassua, joka on jo kiva ja olihan se viihdyttävä semmoinen juttu, mutta ei mun itse ainakaan tule sitä katsottua uudestaan luultavasti ikinä, ellei nyt satui olemaan joku, että hei, nyt katsotaan tämä, kun ollaan jo jossain ja sitten no, katsotaan nyt sitten. Ja niinpä, sama fiilis oli mullakin kyllä, että näin. Mutta entä sitten Pekalle nyt sitten tälleen päin, että kun me sanottiin jotain, mistä me tykättiin, kun me nyt ollaan vähän ehkä enemmän sen negatiivisen puolella, niin sano, mistä sä sitten, olisiko sulla joku sinä ollut semmoinen, minkä takia se nyt ei ollut se 5 tähteä esimerkiksi? Joo. Joo. No, mä ihmettelin sitä, kun se oli niin kuin, se sanoi se jätkä siinä tähän, oli siinä 2040 luvulla. Mä ihmettelin, mitä varten ne asuu niissä semmoisissa ihme parakeissa, jotka oli niinku päällekkäitä. Mä luulin, että niinku tulevaisuudessa asutaan vähän niinku hienommissa, mutta mä en tiedä vaan. No, tämä oli nyt just se dystopia, mistä mä opin Antonilta. Tämä oli semmoinen synkkä tulevaisuus. Asiat menee huonompaan suuntaan. Näköjään. Ja sitten ne oli selkeästi jossain slummialueella siinä, mutta silti kaikilla oli sitten tämmöinen. Ne oli tämä virtuaalimaailman hommeli, niin sitten ne lähinnä asuivat sitten siellä, niin ehkä sekin sitten osittain saattoi sitten olla jotenkin edesauttaa siihen, että ei sitten jakseta niin keskittyä tähän oikeaan maailmaan, mikä sinne vähän olikin sitten se sanoma sitten sillä elokuvalla, että niin koittakaa nyt elää omaakin elämäänne. Kun ne olivat siinä pelimaailmassa, niin. Mutta no, se oli vaan semmoinen, mä vaan ihmettelin, että kun ne vaan asuu vaan sillä lailla, niin jossain oikein, voisiko sanoa slummi tai tämmöinen, ei nyt ihan, mutta melkein. Niin näytti nyt kaatopaikalla. Niin, no vähän asunut. Semmoinen, joo, kun ne oli ne, semmoisissa vähän niin kuin parakeissa, ne oli sillä lailla päällekkäin ja näin, että. Niin, no siis siellä on tullut kolmas maailmasta tai jotain, niin sitten siellä on käynyt tälleen tai muuten vaan sitten se edelleen. Rikkaat rikastuu ja köyhät menee vielä köyhemmäksi sitten tämmöistä. Ja sitten on joku, jolla menee tosi hyvin ja jollain tosi huonosti. Ja ihmisiä on enemmän maailmassa silloin ja kaikkea tämmöistä. Se voi yhtä hyvin olla tulevaisuutta, että muistakaa se. Kyllä, ja toi virtuaalilasit sun muuta ja toi tuommoinen se VR-hommeli, nehän kehittyy koko ajan. Kehittyy, juu, ja näin. Ja toi voisi ihan yhtä hyvin olla tulevaa. Jollain tasolla. Katsotaan sitten 2040 tehdään podcasti sitten ja katsotaan kuinka paljon toi jo sitten piti kutinsa toi elokuva. Ja sekin on semmoinen realistinen, nykyään yleensä niin kuin vastaanottaa sen paremmin sen semmoisen dystopisen tulevaisuuden. Ei 80-luvulla jo tuommoista kauheasti. Ehkä joku Blade Runner oli ainoita ehkä, en mä tiedä. Niin. No Robocopissahan oli kanssa. No joo, okei, totta. Mutta varsinkin nykyään aikana, niin olisi toisaalta taas hauska ja olisi semmoinen freshi, jos olisi joku semmoinen, että olisi tulevaisuus, olisi kiva ja iloinen ja olisi lentäviä autoja ja kaikenlaista. Paluutulevaisuuteen 2 siis. Olisi semmoinen. Niin on jollekin 2080. Niin. Mutta kun ei ollut. Mutta se jotenkin, se on nyt, en mä tiedä. Se on siistimpää varmaan sitten, kun se on semmoinen. Dystopia. Niin sillä halutaan näyttää, että hei, ymmärtäkää nyt te päättäjät, että tehkää nyt tälle asialle jotain, että maapallo tuhoutuu. Että jos niin, se on aina se poliittinen kannanotto, siinä täytyy ottaa sitä. Mutta toisaalta, toisaalta olisiko nähdä semmoinen, että tulevaisuus olisi niinku hienompi ja parempi, että aurinko paistaa, mutta ei ole liian kuuma. Ja silleen, että kaikki tämmöiset uhkajutut, mitä nyt tässä on, näköpiirissä, niin sitten ne ei oiskaan totta tai jotain semmoista. Niin, jotain, että ei ole kauheat sodat ja ei ole mikään Skynet ja semmoinen olisi hauska nähdä, semmoinen tulevaisuus jossain elokuvassa. Iloinen ja mukava. Kaikki maat niin
rajat niin kuin matalaksi, niin, kaikki on yhtä perhettä. No hei, Korea teki jo sopimuksen. Tämä oli kyllä aika 60 vuotta kultu. Ollut sodassa, NS-sodassa. Niin. Siis tekikö ne jo nyt virallisen rauhan tämä vielä? Ainakin ne on ollut neuvotteluissa. Joo, neuvottelut joo. Mielestäni ne tekikin jo sen sopimuksen. Siis ainakin oli Kim Jong-un ja tämä Etelä-Korean johtaja, joo, niin ne kätteli ja just tänään katsoin videon, niin ne kätteli ja kävi toistensa puolella ja Kimikin kävi siis ensimmäistä kertaa Etelä-Korean puolella. Kyllä. Että ja se oli kyllä kiva. Tämä tästä. Niin, mahdollisesti. Joo, no toihan oli aika pelottavaa tuossa. Tämä ainakin elätellään toivoa, että kyllä tämä tästä. Että kyllä tämä. Ehdottomasti. Niin. Joo. Tai elätellään toivoa. Niin. Niin. Ja tästä on hyvä leikata sitten 40 vuoden päästä, kun tehdään podcastia. Niin. Ihan silleen tummana kaikki. No niin, ja tämä. Tämä on aerikuntti vähän kärisee. Joo, ja semmoista. Me ollaan ihan kauheat parrat. Joku tämmöiset saatan, mikä nämä swattipuvut päällä. Niin. Ruotiliivit pitää pitää koko ajan päällä ja kaasunaamari. Kaasunaamari. Täällä 50-60 vuotta jäi. Täällä torikästi. Ja koko ydinlaskeuma on. Niin. Kyllä. Tukka lähtenyt. Ja. Torkokästi. Torkokästi. Kaikki te kaksi katsojaa, jotka olette vielä siellä elossa. Niin. Jaha. Kaikki te yli tai alle 30-vuotiaat. Jaha. Maria sai justiinsa pommista. Pitäkäämme pieni hetki hänen kunniakseen. Mutta musta olisi hauska nähdä nyt, että jos tämä elokuvan takia tulisi nyt joku uusi elokuva, missä olisi paljon näitä vanhoja referenssejä johonkin niihin kasarileffoihin, niin sehän olisi tämmöisille tyypeille hauskaa. Tulisi vielä joku toinen, missä olisi paljon vaan vanhoja referenssejä. Koska niin, ne olisi hauskoja. Just niin kuin tämä Star Wars oli Force Awakens, niin kun siinä oli paljon näitä vanhoihin Star Warseihin, just niitä fanserviceja, semmoisia referenssejä ja viittauksia, niin nehän myy kyllä. Että. Ja siis se on hauska nähdä semmoinen elokuva. Toki siinä pitää olla se hyvä elokuva, niin kuin tässäkin nähtiin, että se nojasi liikaa siihen niihin referensseihin vaan, että sitten siinä olisi pitänyt olla parempi se elokuva ja juoni kyllä. Myös. Että. Et siinä se oli niin kuin ne kauhean värikästä, mutta sitten siinä ei ollut sitä kunnon rakennetta sitten, että mikä pidettiin. Olisi pitänyt sen sitten silleen mielenkiintoisena niin. Sitten niin kuin koko sen elokuvan ajan. Kyllä. Ottaisi John Williamsin siihen säveltään ja aina vähän kun ottaa jotain ruoskaa, niin sitten sieltä lähtisi Indiana Jonesin tunnaria ja vähän kuin joku dinosaurus pomppisi siellä, niin sitten tulisi aina vähän pieni pätkä jostain vanhasta leffasta. Sehän olisi hienoa. Kullaa. Siin pitää alkaa tekemään tuommoista projektia meidän nyt sitten, eikö niin? Niin, täytyy. Kaikki semmoiset vanhat, olisi niitä Spielbergin leffoja nyt, kun tässä ei ollut oikein niitä, niin pelkästään niitä referoisi siinä ja vähän ET:tä välillä. Ja. Sitten tulee välissä, kun natsi hakkaa jonkun päätä, kun se on parvekkeella ja ampuu tuolla kiväärillä. Joo, tällaista kasvatamisrajenia vähän. Aa, sitten ne mennään rannalle vähän. Joo. Joo. Mut joo, musiikista, niin siellä oli tosi paljon myös tämmöisiä rockikappaleita. Sehän taas lähtee se elokuvakin Van Halenillä käyntiin. Joo, oliko se juuri tämä Jump? Jumppi, se oli joo. Mitäs Pekka tykkäs, kun siellä tuli Juan Jettia ja ties mitä? Ei tykännyt yhtään varmaan. Mä en tiedä yhtään. No, Van Halen on hyvä, mutta kun toi champion niin jää niin kuin kulunut biisi. Voi Jeesus Pekka, sä nyt ihan sua varten tehtyä musiikkia sinne ja sä vaan syljet päin. No se soi aina ja olis joka paikassa. Että. Slippareita. Niin on, slippareita siellä. No sun täytyy pistää Spielbergille kommenttia, että miksi ei ollut sleepy sleepers. Put some sleepy sleepers. Sleepy sleepers. Nykyään elokuvissa ja ylipäätään elokuvissa. Kyllä mä tykkään, kun tulee siis tuommoisia poppikappaleita. Eikö se ollut tuttuja populaarikulttuurista tuommoisia rockikappaleita? Niin, no kyllä nyt ihan jotkut, mä en muista, mitä siellä tuli. Oliko siellä Twisted Sisters? Oli, tuli sinne loppu, niin. Kun ne tuli sieltä ne niin. Kauhean määrä näitä pelaajia, kun ne tuli niinä hahmoinansa, niin sieltä niin. Lähti veenot, koonat ja ikit. Niin. No, niin, no joo, juu, niin, juu. Ja. Se oli semmoinen ihan semi-hyvä Pekan mielestä. Joo, no se on aina ihan semi-hyvä biisi. Mutta se Van Halenin Jumpi, niin sekin on, kyllä se nyt ihan hyvä biisi, mutta se kuuluu aina joka paikasta radiosta ja tämmöisistä. Näitä. Joo, eihän sitä nyt tarvitse kanavaa niin. Pitää, mutta kiva, kun se nyt tulee tuommoista niin kuin rockmusiikkia laitettu tuohon elokuvaan, että onhan se nyt kiva. Itse asiassa Van Halenikään ei ihan itsekään
tykkää siitä biisistä. Että. No, en ihmettele. että se ei ole hänen niin kuin lempikappaleitaan. Hei, siitä säveltäjästä puhuttiin. Niin, mä voisin kysyä Antonilta, että mikä on sun lempisäveltäjä? Hans Zimmer, John Williams. John Williams luultavasti. Williams vai Alan Silvestri? John Williams näistä kolmesta ehdottomasti, kun se, koska hänen nyt kappaleet enemmän päässä pyörii, koska Star Wars. Joo. Ja tehnyt Indiana Jonesin ja paljon muuta, niin sitten onhan se mun mielestä niin kuin minun suosikki. Entä sinun sitten näistä kolmesta? Varmaan se kanssa sitten täytyy sanoa tässä, jos pitää sanoa mielipide. Niin. Entäs Pekka? Minä tiedä. Back to the Future -tunnari, Stavros -tunnari vai sitten Simmeriltä Pirates of the Caribbeanin -tunnari? Joo. Mikä näistä on parempi? Kai se on sitten toi. Tai Call of Duty Modern Warfare 2 -tunnari. No varmaan paluu tulevaisuuteen. Se on kyllä mahtava. Se on ehkä se Pirates of the Caribbean, se on kans vähän semmoinen. Se on ihan mahtava. No se on, no joo, niin, no. Okei, okay. Niin. Mikä siinä on vikana, Pekka? No se ei välttämättä ihan kaikkiin ehkä sovi. Se onkin tehty siihen elokuvaan Pirates of the Caribbean. Niin, no siihen se on vähän liian just siihen sopiva. Okei, okay. Että sitä ei voi kuunnella, kun pelkästään kun Jack Sparrow siellä heiluu. Niin, no sitä ei voi niin, kuunnella, jos et ole itse merirosvo. Aha, okei. Okay. Jos joku kuuntelee siellä kotona nytten Pirates of the Caribbean -tunnaria, niin Pekka luulee sinua merirosvoksi. Tai sinä, no niin, joo. Mutta sen pelin kuin Monkey Islandin -tunnari, niin se on parempi. Se on paras semmoinen merirosvo. Siinä on hyvä merirosvo. Näinen, niin. Tunnelma ja joo. Muutenkin se, varsinkin se ykkösen, niin ne biisit on tosi hyviä. Sun pitää pistää soimaan. Tämmöinen varmasti Spotifysta voi vaikka läpällä löytyykin se soundtrack mahdollisesti. Varmaan, no niin, on YouTube tietysti. Se on semmoinen. Ah, juu, kyllä jo vähän soittaa kelloja. Semmoinen. Tykkään siitä pelisarjasta erityisen paljon. Pelikästi. Pellikkästi. Ei tehdä ikinä. Toivottavasti joskus. Mahdollisesti joskus. No, olisiko teillä tästä elokuvasta vielä jotain semmoista hampaankolossa, mitä haluaisitte? Haluaako Pekka nyt, kun sä oot se meistä se puolustava, niin kun, positiivinen mies, niin haluatko sä nyt sanoa vielä jotain ihmisille, jotka haluaisi ehkä mennä kattoon, niin onko, suositteletko? No, antamieni arvosanojen perusteella suosittelen, että menkää katsomaan. Että viihdyit sen 2,5 tuntia, mitä sinut kestikään. Ja oli äänet hyvä. Oli kovilla ja valot päin helvettiin, mutta menkää silti kattoon. Että. Kyllä se tuli kyllä kovaa niin. Siis, perkule. Joo, vähän soi. Vieläkin. Niin. Oho, vieläkin soi. 3 kuukautta sitten käytiin katsomassa. Juu. Kaikuu päässä, joo. No ne muut äänet, mitkä siellä kuuluu. Niin, juu. Niin vähän vai meni sitten siinä samalla. Joo. Sure. Pikkuhiljaa. Entäs Joona, mitä haluatko sanoa tähän vielä? Jos vaikka joku haluaa mennä katsomaan sen, niin voisiko sulla, pystytkö suosittelemaan? En kyllä. Ei kannata mennä kattoon, sanoisin mä, että siellä tulee vähän muitakin leffoja, esimerkiksi uusi Avengers, niin ehkä se voi olla vähän parempi. Mm, ja me ollaan vähän myöhässä tämän kanssa. Niin, että niin ollaan. Ihmiset, ei se kohta on, mene enää varmaan. Niin, että jotka on halunnut sen käydä. Mutta jos ostaa DVD ja odottaa sitten home video release, niin että ei välttämättä ehkä kannata varsinkaan nyt sitten sillä 20 sitä Blu-rayta ostaa mun mielestäni ainakaan, koska vaikka mäkin niin ajattelin, että tämä nyt on Spielberg-leffa, niin pakkohan se nyt olla hyvä. Että niin, jos on semmoinen fiilis, niin kyllä se nyt voisit sen kerran katsoa, että vähän semmoisella fiiliksellä sitten, että ei odota liikoja. Paljon karkkia tai
mahdollisesti ehkä jotain alkoholia, niin se saattaa sitten olla maitoa, vähän ja alkoholia. Maitoa. Mm. Maitoa ja viinaa. Valko-venäläisiä. Valko-venäläisiä sitten vedätte, niin tota, se saattaisi ehkä sitten... Tota, viinaa ja karkkia. Viinaa ja karkkia, niin, tota, niin hyvää seuraa, niin sitten tota, se, se voi sitten ehkä tuoda sitä, nostaa sitä vähän niin, ylöspäin mahdollisesti. Yhdessä voi katsoa, se oli toi jo, niin kongia. Joo, joo, kun kuitenkin leffassa oltiin, niin siinä on hankala sitten mitä, näikö sä ton tos? Niin sitten, niin. Kun sielläkin saatan just kovaa tuli, kun King Kong karjuu, niin... Niin. Näikö sä ton tossa? Niin. Toi hideen varkku. Joo, hideen varkku. Hideen varmari. Kun mä sanoin Antoni, että jumalauta, DeLorean. Joo, kyllä, ei kun ihan sama mullakin niin oli. Että... Se kuuluu kyllä siellä, muutkin kuuli varmaan. Terve. Joo, totta kai, pitää. Se toi kuuluu siihen elokuvajuttuun, niin, että nauretaan ja varsinkin jenkkiyleisö, niin nehän hurraa ja taputtaa kauheasti. Niin. Että ne eläytyy tosi paljon sitä siihen ja se vissi jotenkin kuuluukin siihen niin heidän elokuvakatselukulttuuriin. Niin. Mm. Kyllä me vielä se DeLorean joskus hommataan. Kyllä, me vielä käydään autokaupoilla tässä. Niin. Sulla Joona on jo. Me saadaan edes lainaa. Mutta semmoinen vähän isompi, mihin mahtuisi sisään. Tuommoinen pieni tuli joskus jossakin Back to the Future-paketin mukana, pieni DeLorean. Tämä on piru hieno. Mutta tota, ja poino. Suomessahan on niitä. Niin, sä oot kertonut. Ainakin yksi. Tää voi olla muutamakin niitä. Tuommoinen lentävä. Lentävä malli, joo. En ole kyllä nähnyt livenä koskaan. No ei vielä varmasti ajata kuin ehkä niinku yhtenä päivänä vuodessa ja sekin niin silleen... Pari ihan... viikkoa kesällä mennään tuolla rannalla. Niin, nimenomaan. Silleen se on, että... Et tota, mutta olisi hieno. Jos joku tietää, missä on ilmi elävä DeLorean, niin... Pinkatkaa meille. Me voimme tehdä siitä. Voimme tehdä jonkun pienen ekskursion ja käydä katsomassa. Käydään katto. Käymme ainakin katsomassa. Niin, vähän voisi ajella sinne. Pikkasen mennä vähän. Niin. 88 miles per hour. Joo. Katsoa, mitä tapahtuu. Näillä mennään. Näin, mutta entäs sitten? Sieltä tuli Pekalta 4 tähteä. Joonalta tuli... 2. Minä annan 2 tähteä. Ja Anton antaa 3 tähteä. Niin onko tämä nyt sitten meidän yhteen laskettuna niin 3 tähteä Dorkakästiltä tuli Ready Player Onelle. Kyllä, keskiarvo on 3. 3/5. Kyllä. 3/5. Mutta tästä lähti toinen kausi käyntiin Dorkakästiä. En tiedä, oliko räjähtävä lähtö vai oliko tämä jopa varas lähtö. Ei kyllä varas lähtö ainakaan, kun tällä kesti niin helvetin kauan, niin kuin me saatiin tämä ulos. Ei joo, me oltiin maaliviivalla jo kauan ennen kuin muut ehtivät. No niin, vitsi kuoli jo. Sampehan oli laittanut meitä kommentin täällä meidän edelliseen jaksoon, mikä oli synttärikästi, siis jakso numero 20. Aina tulla. Sampe sanoi, että tietenkin on tullut jokainen katteltua kautta kuunneltua samaan malliin, vaan jatkatte. Jaa. Kiitos. Kiitos Sampe. Paljon. Ja silleen nyt varmaan oltaisiin tehtykin, vaikka olisi sanottu muuten. Että. Mm. Mutta ei, kiitoksia kommentista ja pistäkää kommenttia. Ja Nightcore hyytelykarameli sanoi, että emmyt. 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 No. Ei mekään tiedetä kiitos paljon. En että... minä tiedä. Se on empt. Mm. Ei minä hashtag tiedä. Hashtag empt. Niin, hashtag ei minä tiedä. Ei minä tiedä. Se on hyvin sanottu. Se on muuten hyvin sanottu. Voitte käyttää sitä. Hashtag Pekka. En minä tiedä empt. Pekka Pykkää. Pekka Peukalot. Niin. Pistäkää oma kommenttinne, jos olette nähneet tämän Ready Player One-elokuvan, että mitä mieltä olitte, menettekö katsomaan sitä, tai jos ette mene, niin... päivää. Ja kävittekö jo katsomassa ja mitä tykkäsitte ja kaikkea, niin kiva kuulla sitten, mitä muut ihmiset on ollut mieltä. Ja mitä söitte tänä aamuna ruuaksi? Ja paljonko kello on? Niin. Kummeli. Kummeli. Joka videossa on paljonko kello on. Se on hyvää. Niin. Mutta tämä oli tämmöinen Dorkakästi tällä kertaa. Joo. Kiitoksia. Linkit löytyy alhaalta. Tuolta noin. Linkkejä. Audioversioja joka paikkaa. Kyllä. Ja Pekan osoite myös saattaa löytyä sieltä. Käykää katsomassa. Isä. En avaa. Joo. En avaa. Se on ihan hyvä. Kiitos Joona. Kiitos. Kiitos Pekka. Kiitos. Minä olen ja olin Anton. Oikein hyvää illan tai päivän jatkoa teille. Tai jopa yötä tai aamua. Me lopetetaan. Toi Pekka. Pekka, sanoppa tähän loppusanat. Loppusanat.